Moikka, on Krisu2307 ja tänään mä pelaan yksin pelissä tällaista selviytymismuotoa, jossa mulla nyt on vähän helpotettu, koska mulla on aloitusarkut, mulla on vähän helpotettu nää. Eli ei tarvitse heti hankkia kaikkia vaikeaa, mutta vähän kyllä silti. Ja siis otan tää arvokin mukaan. Eli otetaan kuitenkin vastapainoksi, että saadaan vähän jännitystä tähän ja vaikeutta, niin otetaan hieman vähän hirviöitä myös tähän mukaan, mutta laitetaan tää helpoksi aluksi. Muutetaan vähän sitten vaikka, kun ollaan yksi yö nukuttu, aina astetta vaikeammaksi. Tässä mä tämän ekan jakson mä kuvaan vaan pelkää tällaista, esimerkiksi tämän ekan yön kuvaan ja tälleen, että tää ekana tehdään kun mä tuun maailmaan. Eli ensimmäisen mä pari puuta pilkun ja tällaista, että saa vähän materiaalia. Talolla tällä hetkellä sinänsä ei ole mitään erityistä väliä, että mä yrittäisin myös, jos mä löytäisin vähän ruokaa, niin voisin kerätä, mutta ruoka on sinänsä vähän niin kuin toissijainen asia. Et sitä ei tarvitse tehdä. Mulla on mutta lehmiä. Ja tossa on possuja. Puolet possu. No niin, sain vähän lihaa, mutta ehkä pitäisi vielä vähän hakea. Hiekka olisi jo kätevä. Okei, no joo. Nytten vähän kyllä mitä on. No, tehdään tässä välissä varusteet, kun on kuitenkin nyt aikaa, niin tehdään muutamia varusteita. Eli tehdään ensin tällainen räptäyslaatikko, räptäyspöytä, sitten asettaa se tähän, tehdään vaikka ensimmäiseksi miakka, koska sitä mä ainakin tarvitaan ihan varmasti. Sitten tehdään lapio, eikä mä kuitenkin ensimmäinen on tehdään lapio, koska mä uskon, että ensimmäisenä yönä mä kuitenkin varmaan aika monessa muuta kasassa taidan nukkua, ettei mä taida missään hienossa lukaalissa rakentaa mitään hienompaa lukaalia, eli eka yö taitaa olla muuta kasassa. Mutta no, ja siitä. Hei, mentäisikö aavikolle? Tuolla on nyt lehmä. Mennään taas hetkeksi aavikolle. Me ollaan saatu vähän puuta, niin nyt voidaan siirtyä vähän tämmöisiin karuimpiin oloihin. Tuolla se oli aavikko. Nimittäin aavikoltahan löytyy niitä joskus niitä aavikkotyyliä ja saattaa löytyä esimerkiksi myös noita sellaisia aavikkotemppeleitä tai sellaisia pyramideja, joihin voi majoittautua. Siellä voi olla ihan kivaa. Mennään tuohon korkealle kukkulalle, että nähdään vähän paremmin missä ollaan. Mut siis
Mä toivoisin, että mä löytäisin täältä aavikolta muutaman kanan, että mä voisin niitä syödä, koska kanasta saa ihan hyvin nälkäpisteitä pois. Ja mä laataan aavikko varmaan jossain vaiheessa loppuun, ettei kannata takaisinpäin. Näitä maisemia. Tällaista siis on täällä aavikolla, eli aika karua. Ei ole mitään. Toivottavasti laitetaan aavikkoa vielä loppuun. Aika pitkä aavikko. Alkaa käydä vähän kyysyksi. Toivottavasti tää aavikko nyt jossain vaiheessa loppuisi, koska kohta alkaa tulla jo yö ja mä en mieluusti aavikkoa kuitenkaan jättäytyisi koko. Päätettiin ajautua nyt vähän sellaiselle lahjelle. Päätettiin hei tuolla. Päätettiin ajautua vähän nyt. Nytkö ne ei olekaan. Se oli vaan kangas. Tää jatkuu. Hei, mun nälkäpisteet. Niitä mä en huomannut ollenkaan, että mulla ei lähtenyt nälkäpisteet vaikka kuinka. Mä täytyy äkkiä alkaa varmaan kohta tekemään taloa, koska ei tosta saisi sänkytarpeita. Mä saan sen enää 3. Mulla alkaa oikeasti nyt loppumaan kohta ruokaa, että toivoisin, että oli just ehkä 9 yöksi riittää ravintoa. Sen kauemmaksi ei taida kyllä 9 yöksi riittää ravintoa. Ravintoa riittää nyt ehkä 9 päiväksi tässä. Voidaan tää usein kerätä tässä vähän enemmänkin villaa, mutta kun mä jaksa, niin mulla oikein nyt on. Jollekin hyvälle paikalle, niin se on näin. Ajatellaan, että mä tuskin ekana päivänä haluan. Ajaa, teen tähän taloon. Eka talo ei tarvitse olla kovin mitenkään hieno tai pistelyssä saattaa parhaassa pahimmassa tapauksessa ehkä oli ihan pitkä, mutta se ei tosiaan tarvitse olla mikään. Tähän voidaan asettaa crabfloota ja tähän kuuli. Tätä puuhakku nyt ekaksi. Meidän täytyy tehdä ekaksi puuhakku. Tällaisesta. Näin. Ja sillä lailla saadaan vähän louhitaan tästä. Ja meiltä alkaa loppuun nyt vähän niinku aika, että varmaan seuraava jakso on sitten tulee tää yö niin että no tähän tää vähän niinku jäädytään vähän tutkimiseen. Koitetaan seuraava